Maaliskuun 4. päivänä ajettu Porvoon autopalveluhankiralli toimi BMW Extreme rallisarjan 3. osakilpailuna. Tällä kertaa kilpailuun ilmoittautui mukaan 14 autokuntaa. Juha Näsi, kauden 3. osakilpailu tässä H-hetkeä vailla valmis alkaa. Millä fiiliksillä startataan? Ihan hyvät fiilikset, ei mitään, ei ongelmia, eikä kaikki on kunnossa. Mitä sä oot mieltä tästä kelistä? Keli on varmaan aika haastava, että varmaan tiet menee aika lailla puhki. Että mutta se on aina kaikille toki sama. Kaikille on aina sama, että yritetään mennä tietä pitkin. Se ei muuta kuin tuuria kisaa. Kiitoksia. Kaitsu, talvikauden viimeinen osakilpailu starttaamassa. Millä fiiliksillä mennään? Hyvillä. Olisi muuten, mutta vähän toi keli ja arveluttaa, että millaista tietä siellä on oikein tarjolla, mutta yritetään nauttia. No niin, Tero Riihimäki, kauden 3. osakilpailu ja sulle tämän kauden 2. osakilpailu. Millä fiiliksillä ollaan starttaamassa talvikauden päätöksiä? Ei mitään, kyllä näihin hienoihin kisoihin pitää aina osallistua, kun niitä kerran järjestetään. Että koitetaan päästä maaliin, se on nyt taas tavoitteena ja kesään panostetaan sitten vähän enemmän. Ja sitten on pakko kysyä, että mitä siellä Rengon 1. maalissa oikein tapahtuu? En tiedä mitä intoa, oli kauheasti liikaa tuo velipoika vieressä, yritti vähän siinä jarrutella, mutta itsekin tuntui, että mennäkin pitää se pikkusen liikaa yritystä ja ojaan mennä. Toni Parkkinen, BMW Extreme-luokkaa ekaa kertaa tänä vuonna mukaan. Mitkä fiilikset on ennen hankirallia? Ihan hauskaa tuntuu ehkä olevan ja ainakin vaikuttaa siltä, että hyvä porukka ja samalla tavalla kuin ennen, niin hauskaa tulee olemaan. Onko tarkoitus ajaa kesälläkin? No ainakin joku kisa kyllä. Hyvä, hyvä. Mitäs tää keli tänään vaikuttaa? Ei tää mitään vaikuta. Ei muuta kuin vetoa vaan ja tuuria kilpailu. Yes, kiitti. Kilpailun avauserikoiskokeena ajettiin 14,1 kilometrinen pätkä. Kauden ensimmäistä kilpailuaan Extreme-sarjan puolella kurvailut Toni Parkkinen kartanlukijansa Matti Hämäläisen kanssa lähti avaamaan latua. Savonlinnan kilpailun väliin jättänyt Tero Riihimäki kartanlukijansa Tomi Riihimäen kanssa starttasi reitille toisena pemarina. Urjalan urheiluautoilijoita edustava parivaljakko Timo ja Olli Saarinen starttasi 3. pemarina reitille. Saaristen kilpailu loppui ykköspätkän jälkeen routapatin aiheuttamiin vaurioihin. Neljäntenä pemarina reitillä nähtiin Kai Nurmi ja Timo Valtari. Juha Näsi ja Markus Nokua starttasivat reitille 5. THU-tiimiä edustava Marko Piri oli tällä kertaa hankkinut kartturikseen samaa seuraa edustavan Saku Vaseniuksen. Hypätään tässä vaiheessa hetkeksi Jere Ämmälän ja Matias Peipon kyytiin ja katsotaan, miltä alkupään kuvauspaikat näyttävät autosta käsin.
Nyt kun se näkee meidän, niin se vetää kuulla. Ei se peittää vaan. Numerolla 100 kilpailuun starttasi Anssi Luomaaho ja Marko Mäkiniemi. Pasi Paappanen ja Tero Kolunsarka nähtiin reitillä seuraavana. Joni Nieminen ja Anssi Kitinoja kurvailivat numerolla 102. Ja seuraavana autona ykköspätkälle lähti hyökkäämään Juha Metsämattila ja Juha Aalto. Numerolla 105 vaaleaa BMWtä kuljettaa parivaljakko Sami Laurila, Riikka Hokkanen. Numerolla 106 reitille starttasi Pemareiden pistejohdossa 2 ajetun osakilpailun jälkeen oleva parivaljakko Veli-Matti Havelin ja Lasse Hirvijärvi. Havelinin jälkeen reitillä nähtiin vielä Joni Keskinen ja Jarmo Siekkinen, mutta kuten tästä kuuluu, Pemarissa ei ole enää kaikki tehon puolesta kotona ja kakkospätkälle pojat jättävät leikin kesken. Tässä samalla kun katselemme menoa erikoiskokeelta 2, luetaan ykköspätkän tuloksia. Pohjat sinne ajoi Veli-Matti Havelin ajalla 8.41,3. Toiseksi nopein oli Toni Parkkinen 15,3 sekuntia Havelinille jääneenä ja Sami Laurila oli kolmanneksi nopein 22,3 sekuntia Havelinia hitaampana. Neljänneksi ajoi Pasi Paappanen 31,4 jääneenä, Anssi Luomaaho viidentenä 31,5 sekuntia Havelinia hitaampana, Jere Ämmälä kuudentena 32 sekuntia hitaampana, Juha Metsämattila seitsemäntenä 32,5 sekuntia hitaampana, Joni Nieminen 36,2 sekuntia hitaampana kahdeksantena, Kai Nurmi 9. 40,7 sekuntia hitaampana, 10. Tero Riihimäki 48,4 sekuntia pohjaajalle jääneenä, 11. Timo Saarinen 58 sekuntia pohjalle jääneenä, 12. Juha Näsi 58,7 sekuntia Havelinia hitaampana, 13. Marko Piri minuutti 2,8 sekuntia Havelinia hitaampana ja 14. Joni Keskinen huonosti käyvällä autolla minuutti 08,7 Havelinia hitaampana. Velska eli Veli-Matti Havelin jatkoi huimaa menoaan myös kakkospätkällä, pohja-aika 5.34,9. Laurila ajoi toiseksi 3,4 sekuntia pohjalle hävinneenä, Toni Parkkinen kolmas 6,3 sekuntia hitaampana, Juha Metsämattila neljäntenä 14,2 sekuntia hitaampana, Pasi Paappanen 5. 15,6 sekuntia hitaampana, Anssi Luomaaho 6. 16 sekuntia hitaampana, Joni Nieminen 7. 21,1 sekuntia hitaampana, Jere Ämmälä 8. 22,4 sekuntia hitaampana, Kai Nurmi 9. 22,6 sekuntia hitaampana,
Tero Riihimäki 10, 29,9 sekuntia hitaampana. Marko Piri 11, 39,7 sekuntia hitaampana. Ja Juha Näsi 12, 40,2 sekuntia hitaampana. Ja hypätäänpä tästä hetkeksi Velskan kyytiin erikoiskokeelle 3. Havelin ajoi pohjat myös kolmospätkälle 1,9 sekunnin erolla toiseksi ajaneeseen Toni Parkkiseen. Sami Laurila oli 3, Anssi Luomaaho 4, Juha Metsämattila 5, Pasi Paappanen 6, Jere Ämmälä 7, Joni Keskinen 8, Kai Nurmi 9, Tero Riihimäki 10, Marko Piri 11 ja Juha Näsi 12. Ja tässä tilanne huoltotauolle saavuttaessa. Havelin piti johtopaikkaa 3 ajetun erikoiskokeen jälkeen. Toisena oleva Toni Parkkinen jäänyt 23,5 sekuntia. Sami Laurila 3, 30,3 sekuntia perässä. Anssi Luomaaho 4, Juha Metsämattila A-junioreiden ykkössijalla 5, Pasi Paappanen 6, Jere Ämmälä B-junnujen 1, yleiskilpailussa 7, Joni Nieminen 8, Kai Nurmi 9, Tero Riihimäki 10, Marko Piri 11 ja Juha Näsi 12. No Toni, 3 pätkää ajettu. Sehän on lähtenyt ihan mallikkaasti kulkeen tämä. No lähtihän se siitä, että ei muutu ajelee vaan. Niin. Ei ihan terveisiä ei tarvitse kuitenkaan kaijaa. No ei onneksi tarvinnut. Ei muuta, vielä 4 pätkää jäljellä. Mikä on atakki? Samalla tavalla jatketaan, yhtä varmalla ajolla mennään. Millä toi Haveli, niin sieltä kammetaan johtopaikat? Ei varmaan, ei lähdetä hulluttelemaan, ei lähdetä varmaan sen kanssa kisalle. Haveli menee, mutta... Ei muuta kuin tuuria loppulenkin. Kiitos. Anssi Luomaaho 3 pätkää tässä taivallettu ja 4 pätkää jäljellä. Mitenkäs se loppulenkki? Millä atakilla lähdetään? No täysiä on tultu ja nyt kiristetään. Sehän on vanha konsti. Vielä löytyy varaa kiristää. No en mä tiedä löytyykö, mutta kokeillaan. Onko tää keli haitannut? Ei se sillä lailla haitannut, että kyllä sillä urassa on kova pito, mutta sitten jos sä nouset sieltä urasta pois, niin sitten se on herran hallussa. No ei muuta kuin tuuria loppuun. Kiitoksia paljon. Sami Laurila, siinä on 7 sekuntia Tonin ero 3 jälkeen. Millä atakilla tää ero taitetaan omaksi? No en tiedä, jarruputki poikki tuo viimeisen pätkän, mä huomasin siinä. Ei saisi auton kuntoon, niin... Probleemaa on. No, nyt on ollut vähän. Ykkönen meni ihan... En viitti sanoa, mutta... Jopa helvettiähän se. Joo. Ei muuta kuin tuuria loppuun. Ei mitään. Toivottavasti saatte vehkeet kuntoon. Joo, yritetään. No niin, Pasi Paappanen 3 pätkää vedetty. Mitenkäs se on mennyt? No äskeisellä viimeisellä pätkällä saatiin käkättimeen sit oikein tuntuvasti, että se oli mulle liian iso tietää, että me saadaan aina siellä turpaa. Ykkönen ehkä vähän varovasti, kakkonen oli vielä, tultiin jo vähän kilpaakin, mutta toi kova taistelua siinä oli Metsämattila ja Huomaahan kanssa ennen tätä kolmospätkää, mutta nyt en ole tuloksia vielä kattonut, että kuinka paljon siinä on ero mutta ei tästä kuin yksi suuntaan, nyt koitetaan vähän riskitasoa nostaa ja koitetaan saada sekkoja takaisin. Siellä on hyviä pätkiä vielä jäljellä, missä pystyy eroja tekemään. Okei, no se on kuulostaa ihan hyvältä tietysti. Jos mitä teknisempi tie, niin se sopisi mulle parempi. Toivotaan semmoista. Katsotaan mitä sieltä tulee vastaan. Ja on tuuria loppukisa. Kiitti. Sä et muille paljon täällä mahkuja anna. No joo, hyvin on tullut. No 3 pätkää ja kaikilta pohjat, niin sitten sillä lailla lähdetään vaan kattelemaan. Joo. Ei ole varmaan minkäännäköistä spesiaalisuunnitelmaa tarvitse tehdä noille 3. No ei, samalla lailla mennään. Joo. Sen mitä päästään näköön. Lasse huutelee vierestä pahat paikat. Joo, no ei. Siinä tykität nyt yllättäen. Joo, no ei, no aivan täyttä voi joka paikka. Ei muuta kuin tuuria loppulenkille. Joo, kiitos. Kilpailun nelospätkä oli 3,72 kilometrinen lyhyt rykäisy. Veli-Matti Havelin jatkoi pohja-aikojen tehtailua. Sami Laurila toiseksi nopein 1,7 sekuntia hitaampana ja Toni Parkkinen kolmas 3,4 sekuntia Havelinin pohjille jääneen. Inkaara-autoamme kuljettava Pasi Paappanen kurvaili pätkällä neloseksi, Anssi Luomaaho 5, Joni Nieminen 6, Juha Metsämattila 7, Jere Ämmälä 8, Tero Riihimäki 9, Marko Piri 10, Kai Nurmi 11 ja Juha Näsi 12. Ja hypätään vitospätkälle Juha Metsämattilan ja Juha Aallon kyytiin. Erikoisko oli 3,6 kilometriä pitkä ja Veli-Matti Havelin jatkoi pohja-aikojen tehtailua täälläkin. Sami Laurila 1,1 sekuntia hitaampana
erikoiskokeen toiseksi nopein ja Toni Parkkinen 1,6 sekuntia erikoiskokeen kolmanneksi nopein. Anssi Luomaaho neljänneksi nopein, Incar-autoa kuljettava Metsä Mattila 5, Pasi Paappanen 6, Tero Riihimäki 7. nopein, Marko Piri 8, Jere Ämmälä 9, Kainuuri 10, Joni Nieminen 11 ja Juha Näsi 12. Ja hypätään sitten Anssi Luomaaho ja Marko Mäkiniemen kyytiin erikoiskokeen 6 alkupäähän. Kyseessä on 13,8 kilometriä pitkä haastava erikoiskoe. Kutospätkän nopeinta vauhtia piti Toni Parkkinen ajalla 8:10,3. Anssi Luomaaho oli toiseksi nopein 7,7 sekuntia hitaampana ja Pasi Paappanen kiristi tahtiaan 7,9 sekuntia Toni Parkkista hitaampana. Sami Laurila neljänneksi nopein, Joni Nieminen 5. nopein, Juha Metsä-Mattila 6. nopein, Jere Ämmälä 7. nopein. Lievästi ulos ajanut Veli-Matti Haveliin 8. nopein 23,3 sekuntia Parkkisen pohjalle hävinneenä. Tero Riihimäki 9, Marko Piri 10, Kai Nurmi 11 ja Juha Näsi 12. Mika Valtari. Ulosajostaan huolimatta Velska piti hallussa 6 ajetun jälkeen kärkipaikkaa, Toni Parkkinen 5,2 sekunnin päässä ja kolmantena kurvaili Sami Laurila 23,1 sekuntia Havelinin perässä. Täälläkin tuo niittokonepaikassa, kun oli vaan silloin puski. työnsä puolesta muistaa.
Sami Laurilalle ja Riikka Hokkaselle sattuu pieni virhe kutospätkän maalilippujen jälkeen. Mutta tämä ei loppuaikaan vaikuttanut. Nyt sä tiukassa. Niin. Ja hypätäänpä tässä vielä Pasi Pappasen ja Tero Kolunsaaran kyytiin erikoiskokeille 7. Noin tuntee kaikki. Missä vaiheessa me ollaan täällä? Paletaanhan. Veli-Matti Havelin ajoi kilpailun päätöspätkälle vielä pohjaajan 2.32,2. Anssi Luomaaho peesasi 2,9 sekunnin päähän toiseksi nopeampana ja Toni Parkkinen oli kolmanneksi nopein seiskapätkällä 3,7 sekuntia Havelinia hitaampana. Incar-autoa kuljettanut Pasi Pappanen neljänneksi nopein, Sami Laurila viidenneksi nopein, Joni Nieminen kuudenneksi nopein, Juha Metsämattila 7. nopein, Kai Nurmi 8, Jere Ämmälä 9, Tero Rihimäki 10, Marko Piri 11 ja Juha Näsi 12.
Ja tässä vielä Paappasen räpsy ulkoapäin kuvattu. Näin tehdään, selvä. Hyvä, moi. Ja jatketaan vielä Paappasen ja Kolunsaaren kyydissä erikoiskoe 7 loppuun asti ja käydään samalla läpi hankirallin lopputuloksen. Voittoon ajoi siis Veli-Matti Havelin ja Lasse Hirvijärvi ajalla 33,38,7. Toni Parkkinen ja Matti Hämäläinen hävisivät 8,9 sekuntia. Kolmanneksi ajoi Sami Laurila Riikka Hokkanen 28,3 sekuntia voittajalle hävinneenä. Anssi Luoma-aho ja Marko Mäkiniemi olivat 4. Pasi Paappanen ja Tero Kolunsarka 5. Juha Metsämattila ja Juha Aalto A-junnujen 1. yleiskilpailun 6. Joni Nieminen ja Anssi Kitinoja A-junnujen 2. yleiskilpailun 7. Jere Ämmälä ja Matias Peippo B-junnujen voittajina yleiskilpailun 8. Kai Nurmi Timo Valtari A-junnujen 3. yleiskilpailun 9. Tero Riihimäki ja Tomi Riihimäki B-junnujen 2. yleiskilpailun 10. Marko Piri ja Saku Vasenius B-junnujen 3. yleiskilpailun 11. Ja Juha Näsi ja Markus Nokua B-junnujen 4. yleiskilpailun 12. Ja tässä vielä BMW Extreme Rallisarjan pistetilanne talvikauden jälkeen. Havelin Hirvijärvi 81 pistettä keulilla. Sami Laurila, Riikka Hokkanen 63 pistettä 2. Juha Metsämattila, Juha Aalto 3. Paappanen Kolunsarka 4. Luoma-aho Mäkiniemi 5. Nieminen Kitinoja 6. Keskinen Siekkinen 7. Ämmälä ja Peippo 8. Hokkanen ja Manninen 9. Piri Vasenius parivaljakko 10. Näsi Nokua 11. Nurmi ja Valtari 12, Tero sekä Tomi Riihimäki 13 ja Timo ja Olli Saarinen pitää 14 sijaa hallussa 5 pisteellä. BMW Extreme Rallisarja jää nyt ROS-puuttokauden ajan tauolle. Seuraava osakilpailu kurvaillaan Salon suunnalla 13.5. Teijotalot rallin merkeissä. Kiitoksia seurasta ja näkemiin.